niin näin ainakin uskoisin. Mustavalkoinen lippu on Peltokankaalla rasitteena ja näin. Kemppainen on jäänyt, mutta jos ajatellaan aikaisempia sijoituksia ja näyttöjä, niin Kemppainen on syytä ottaa huomioon. Nyt noustaan jo kolmos paikalle, ja sieltä kun vielä Peltokankaalla päästään, niin sitten ollaan kirjon finaaleiden puolella. Kaksi kierrosta. Vilppi lähtökilpailijalle numero 125, joten Hiltunen sijoittuu lähtönsä maaliin saapuneista viimeiseksi. Näin ollen Kemppainen on oikeasti kärjessä, vaan ei ole enää. Ja menossa jatkopeleihin. Peltokangas siis pitää ykköspaikkaa. Hiltunen, joka tuo tuossa silmän lumeen ykköstä, hänellä siis vilppilähtö rasitteena. Ja häntä ei missään tapauksessa huomioida näissä asioissa. Jälleen Kemppainen loikkii autonsa kuntoon. En tiedä sitten, oliko kipuna puolella jonkin sortin ampesta ja lähtee haastemieheksi välittömästi. Ja nyt otetaan ulkolinja, piirtää, sanoisi joko, jos ei muuten ne tuomisto neuvo tuolta Päijät-Hämeestä. Puoli kierrosta matkaa. Ja täällä on toinen männistö rintakaari. Satakunta metriä matkaa ruutulipun. Eli Hiltunen, mitä ei huomioida, sen sijaan 103.2. Peltokangas 103.7. Männistö ja mustavalkoinen lippu kilpailijalle numero 130 syynät päälle ajo.